2, 1, ajaa. Vasen 4. 10 nyppy, vasen 2 yli nypyn hämää. 40. Oikee 4. Heti vasen 3. Jatka oikee 2 aukee, älä reikä yli nypyn. 10. Oikee 2 yli nypyn. 10. Varo nyppy oikee 1 jarru. 20 vasen 5 pirää. Jatkaa nyppy vasen 2. Heti nyppy oikee 4 kirraa 5. Heti vasen 1 yli nypyn. 30. Pikku nyppy oikee laita. 20. Nyppy vasen 1. Jatkaa oikee 3 yli nypyn. Jatkaa vasen 4 älä. 20. Jarru nyppy oikee 6 älä kirraa. 20. Nyppy vasen 3, jatka vasen 4, miinus. Jatka vasen 1 yli pitkän nypyn. 50. Nyppy vasen laita, jatka oikee 6. 10 vasen 5, heti risteys oikee 7. Heti oikee 2. Heti vasen 3. Heti oikee 4 aukee älä. Heti vasen 2 yli nypyn pitkä. 10. Jarru vasen 4 yli nypyn. 20. Vasen 4. 10. Oikee 4 aukee yli nypyn. Heti oikee 1. 30. Pomppu oikee 4. Heti vasen 2. 20. Varo. Vasen 1 yli nypy. Heti nyppy oikee 5. 10. Vasen 5 yli nypyn ahdas. Jatkaa vasen 2. Heti hyppy keskeltä siro. 30 sumppu oikee 2 pitkä. Heti vasen 5. Heti vasen 5. 10 oikee 3. Heti risteys vasen 5. 20. Nyt jäi keppi käteen. Hei hei. Joo. No niin, se on siinä nyt. Särvää joku vaihde päälle. Millä saadaan? Ei vitullakaan. Mä sanoin siitä, että se ei oo siellä oikein. Millä? Nyt yritä pysähtyä tuota, niin siinä on se risteys, niin ruvetaan sorkkiin sitä sinne. Meillä on vähän elää. Tuolta nyt ei, sivuun. Ei. Onko siellä vaihde päällä? Ei. Mutta mistä mä saan? Millä mä saan? No mutta pyssätä pitää. Joo. Millä mä saan? Mietitään. Millä se katkes. Se katkes. Ei saada millään. Millä me saadaan? Mistä sen saa? No kun sinne pitäis nähdä. No, mistä? Älä jätä ovi auki nyt. Älä jätä ovi auki, kun se tulee seuraava auto. Vittu, kun on jäänyt mitään päälle. Pitääkö mennä konehuoneeseen ja yrittää sieltä laittaa? It's broken. Mikä vaihde se on? Enpä tiedä. Se on, se nähdään pian. Toi mukaan edes olisi kolmonen. Jäppää tuo sitten päälle, kun saat käyntiin. Ei oo taas enää. Eikö on saat, sä saat sen kytkimellä näin mä tietysti. Kytkihän pelaa. Heti vasen 4. Mikä vaihdes? En tiedä, nyt sitten vaan nyt mennä. 40 nyppy vasen laita, 30 nyppy oikee 2 kirraa, 4 pitkä. 100 ainakin menee. 80.
Nyppy vasen laita, 50. Nyppy vasen laita, 120 menee, joo. 20 oikee 4. Heti vasen 1 pitkä yli nypyn. 30 vasen 2 miinus pitkä yli nypyn. 200. Nyppy keskeltä. 300. Se menee sen 120. Joo. Ei se mitään, se menee sitä. Vasen 4 yli nypyn, älä kivi. Heti nyppy vasen laita. Näetkö se perähän, että jos tulee? Ei jo. Sieltä kukaan ohi enää tule. Ei tuu. 40 oikee 3 yli nypyn. 10 oikee 3 miinus yli nypyn, älä. Sinne vaan. 150. Oikee 3 yli nypyn. 10 vasen 3, kirraa 4 pitkä. Heti oikee 2 yli nypyn. 100. Oikee 5 pitkä kirraa. Ei kun mikä tää oli, oikee 2 vielä. Joo. Oikee 5 pitkä pirä, 150. Nyppy oikee laita, jarru 40. Nyppy sikani vasemmalle tosi ahdas. Kymmenen nyppy oikee laita. Vapaalla yrität mennä sen siitä. Hyvä. Nyppy oikee laita. 80. Nyppy vasen 3, älä alas, 150. Oikee 2 yli pitkän nypyn, jarru 30, nyppy vasen laita. Heti risteys oikee 7 paalin takaa. Viiskymmentä. Pidä käynnis. Nyppy oikee laita. 10 vasen 2 miinus yli nypyn. 80. Nyppy vasen 1, 20. Oikee 2 yli nypyn hämää. 300. Nyppy oikee laita, heti vasen 4 pitkä. 150. Nyppy oikee laita 20, nyppy vasen 2 pirää. 10. Vasen 2 aukee jarru, heti nyppy vasen 4 pitkä. Jatkaa oikee 2 pirun pitkä yli nypyn. 100. Varo nyppy oikee 3 kirraa 5, älä kanto äkkiä. Risteys oikee, jatkaa risteys oikee 3. Heti nyppy vasen 5 pirään. Älä aja ulos. 10 vasen 2 yli nypyn. Jatkaa oikee 3. Kymmenen oikee 2 yli nypyn. 40 vasen 2 yli nypyn. 40 oikee 5 yli nypy, älä, nyt on pahat paikat. Joo joo. 40 varo vasen 6 yli nypyn, liukas pimennossa. 100. Oikee 1 yli nypy, pikku nypyn maaliin. Jos ne tämän korjaa, niin on kovia jätkiä. Paljonkohan me jäätiin? Montako meni ohi? 5 vai 6?